No niin, ja se on Tenho tässä, morjesta. Näin perjantain kunniaksi taas tämmönen spesiaalijakso. Eli tänään mä haluan pikkusen näyttää ja puhua teille Super Mario 64 speedrunnaamisesta. Tää peli on aina ollut tosi lähellä mun sydäntä. Mä oon ensimmäisen kerran tän pelannut läpi jo ennen kuin Euroopan julkaisua on edes tehty. Eli jenkkikonsolilla, jenkkipelinä, niin joskus vuonna 1996 ja jotain jouluna. Ennen joulua pelannut tämän pelin läpi, mutta ei sitä sen enempää. Tämä on ollut aina mulla lähellä sydäntä, ja mä oon tästä digannut, ja mä aloitin striimaamisenkin oikeastaan sillä tuolla Twitch TVn puolella, että mä rupesin speedrunnaamaan tätä. Tai aluksi mä heitin ihan muutaman normaalin runin, ja sen jälkeen mä rupesin speedrunnaamaan. Mutta siltikään mun ajat ei ole mitään mahdottoman kovia, jotta parikymmentä minuuttia noin suurin piirtein 16 tähellä, tunti menee 70 tähellä, 120 tähtä. Mä en ole ikinä sitä edes ajastanut, että paljonko mulla siinä menee. Mutta mä halusin tehdä tämmöisen pienen videon, ja mä kerron tässä samalla, mitenkä mä otan näitä tähtiä ynnä muuta, ja jotain yleishyödyllistä, jos jotain tää peli yleensäkin aina kiinnostaa. Tää on varmaan maailman eniten speedrunnatuin peli. Mutta ei mitään, lähetään peliin ja pannaan tosta mittarit nollille, NYT nyt. Ja sitten se ensimmäinen tähti, eli otetaan se sieltä Behind the Jump Skate, eli ihan ekasta kentästä. Ja se otetaan niin sanotulla pommiklipillä, mutta palataan siihen myöhemmin. Eli nyt tässä vaiheessa varmaan jokainen haluaa multa kysyä, tai ainakin osa porukasta haluaa multa kysyä, miksi mä käytän Japsi-versiota. No, siihen on yksinkertainen selitys, että Japsi-versio ja USA-versio on molemmat 60 Hz, eli ne on noin 10 framea per sekunti nopeampia kuin mitä on Euroopan julkaisu. Ja sitten taas sen Japsin ja USA-version välissä on semmoinen ero, jotta Japsis on lyhkäisemmät tekstit, mitä tulee pelin aikana, eli ne saa näpyteltyä huomattavasti nopeammin pois kuin mitä sitten taas tässä USA-versiossa. Eli sen takia Japsi. No joo, sitten vähän siitä, että kuinka tällä äijällä liikutaan. Eli kannattaa mahdollisimman paljon hyppiä ynnä muuta. Ja tässä on tää ensimmäinen paikka, missä mä just tästä äsken säästin noin 4 sekuntia. Eli toi lucky to skip. Eli mitä tarpeeksi lähempänä tuota kaidetta hyppää, niin että periaatteessa toinen jalka on kaiteesta ylitte, niin toi lakitu ei tuu kiusaamaan sua siihen sillalle ja höpöttää sulle. Se syö aikaa noin 4 sekuntia. Eli siinä ensimmäinen säästö. Ja sitten seuraava on tää Behind the Jump Skate. Eli mahdollisimman nopeasti vaan ton pommin työ, pommi kiinni, tap A, sitten AP, sitten tommonen B:llä ja catchataan, ja se menee automaattisesti, tossa vain kontrolli kääntyy tavallaan sen niinku väärinpäin, eli sitä pitää hieman harjoitella, että se tulee onnistumaan. Mut tossa säästää, niinku nyt näkyy, 9,6 sekuntia siihen, mitä on mun ennestänsä. No joo, ja sitten toi, että joku varmaan huomasi tossa, jotta minä en tallentanut mun peliä ollenkaan, mä vaan pistin, että kontinueta. Että don't save, continue. Eli periaatteessahan se ei tässä 16 tähän runis vaikuta, kun ehkä jonkun 1/10 sekunnin säästät sillä. Mutta jos 120 tähän runilla, säästää melkein 8 sekuntia aikaa, kun ei tallenna peliä, koska siinä tulee aina joku pieni viive ihmeellinen. Okei, eli seuraavaksi on sitten Blast Away a Wall, eli niin sanottu cannonless, eli siihen, mihinkä tarvitsisi sitä tykkiä, eli pitäisi hajottaa se seinä, niin sen saa otettua ihan sillä lailla, että hypätään tohon kulmaan, siitä ylös, takaperin voltti, kamera käännetään, lyödään alas, kamera oikea vasen ja alas siitä, anteeksi, täpätään ylös ja pidetään pohjassa alas, niin se ottaa sen automaattisesti. Tosi yksinkertainen temppu tehdä, mutta siinä pitää vain muistaa se, että kun sen takaperivoltin on siihen sillalle tehnyt, niin sen äijän pitää olla täysin pysähdyksissä, muuten se putoo aina ohitte siitä. Ja se kulma on tärkeä, eli sun pitää olla todellakin siinä kulmassa. Sitten tähän periaatteessa tarttisi Nintendon mukaan tykkiä, mutta sen saa otettua ihan tällä. Eli tää on tosi nopea tähti ottaa. Ja tässä 16 tähän runilla mä otan niinku kaikki mahdollisimman nopeat tähdet, mitä mä oon todennut ton nopeammaksi. Onhan tästä tietysti mahdollisuus ottaa sitten oikeastaan melkein kaikki tähdet kellarista, mitkä on nopeampia, mutta siinä tarvitsee alus jo semmosen klitsauksen, jota mä en osaa. Eli se on niinku järkyttävän ihmeellinen klitsaus, pitää tehdä sitä kellarin portaikosta, jotta se onnistuu. Okei, sitten tämän King Wampin tappaminen. Eli sen läpi pystyy hyppäämään, kun tekee ton perseiskun
ja toisen, niin se läpi pystyy klitsaamaan, niin sun ei tarvitse sitä kierrellä eikä yhtään mitään, sä pääset sen kaikista nopeiten näin. Ja jos sä vielä osut oikeaan kohtaan, niin jopa se tähti tavallaan se tulee just siihen kohtaan, mihin sä oot ilmas. Eli siinä sä säästät noin ehkä sekunnin. No joo, sitten seuraavan tähden kimppuun, eli Top of the Fortress. Eli se on siellä samassa paikassa kuin toi äskeinen, paitsi että sinne on tullut nyt se torni sitten. Sitten tilalle, ja se on niinku kaikista nopein konsti on vetää se tästä suoraan näin. Tästä kolmiloikalla tuolle tasolle, pitkällä loikalla tonne, ja sitten tästä tämmönen kuperkeikkahyppy suoraan tähän hissille. Muuten se joutuisi kiertämään ton toisen kautta, joka kestää sälyttömän kauan, joten siihen se reissu sitten niinku periaatteessa loppuisi. Sitten, nyt on sitten seuraavaksi on tää niin sanottu Caged Island, niin tässä on nyt pari konstia sitten ottaa tää. Toinen on se, että ottaa sen tällä perinteisellä, eli että menee tällä ihan pöllöllä. Tai sitten osa porukasta tekee niin, että ne menee sinne ylös sinne vihreälle tasolle ja tekee sieltä kolmiloikan sekä sitten seinän kautta hypyn ja menee sillä lailla tonne häkkiin. Mä oon sitä muutaman kerran treenannut, mutta mä en oo sitä saanut ikinä onnistumaan, joten mä käytän tätä. Ainakin toistaiseksi vielä, ehkä jos jonain päivänä. Jonain päivänä. Okei, eli meillä on nyt 6 tähtä kasassa, eli se on nyt tarpeeksi, koska 8 me tarvitaan, että me päästään ensimmäiseen Bowseriin. Eli seuraavaksi mennään Cool Cool Mountain-kenttään ja pelastetaan sieltä tää pingviini. Pingviini, mikä piti periaatteessa luistattaa alun perin koko kartan läpi, niin siihen on olemassa 2 tosi nopeita reittiä. Eli mä näytän tässä nyt sen nopeimman ja ehkä sen kaikkein helpoimman. Eli tästä kolmiloikalla suoraan ylös, sitten pingviini haltuun, tästä alas. Ja sitten vain ohjataan, minä kohtaa ei saa painaa mitään nappulaa, vaan ohjataan se vain, niin se menee tosi nopeasti tuohon. Ja tsadaa, siellä oot. Ja sieltä tulee tähti. Eli tossa pitää todellakin muistaa se, että missään kohdassa ei saa, kun se luisuu, niin missään kohdassa ei saa painaa mitään nappulaa, se menee heti vityiksi. Okei, se oli siinä, se oli nopea tähti, siinä ei montaa sekuntia mene. Ja sitten seuraavaksi Wall Kicks Will Work. Eli tää oli se, minkä tartti alun perin tykkiä, mutta se myös hoituu tästä suoraan alaspäin hyppäämällä. Ja sitten kun painaa P-nappulaa, niin että se potkaisee itsensä tonne tasolle. Ilman P-nappulaa tonne ei voi päästä. Sitten vain seinähyppyjen kautta ylös asti ja pitkä hyppy ja pysähdys. Mihinkään ei saa koskia. Jos koskee tossa kohtaa, niin se rupeaa vaan liukumaan eteenpäin. Eli täysin tatista irti ja se on siinä. No niin, sitten meillä on se 8 tähtä, eli nyt me päästään ensimmäiseen Bowseriin. Eli että saadaan ensimmäinen avain sieltä. Tässä kohtaa mä en ota, osa väestä ottaa tässä kohtaa punaiset kolikot tähden, mutta mä en ota sitä, koska se on jotenkin semmoinen, jota se vie aika paljon aikaa tässä kentässä. Ja sitten se, että siinä on niin suuri mahdollisuus ainakin mulla itellä epäonnistua tämän kanssa. Eli että mä vedän tämän vain ihan täysin niin lujaa, kun mä ikinä pääsen, niin mä vedän tämän vain läpi. Tää on ollut ehkä mulle haastavin kenttä niinku, pelata nopeasti, koska siis tässä on niin monta mahdollisuutta, missä voi pudota ynnä muuta. Ja sitten se, että tässä pitäisi periaatteessa, jos tämän haluaa se oikein kunnolla vetää, niin vaihtaa kuvakulmaa kaiken aikaa. Mutta mä en sitä tee. Mä tykkään pelata tästä siitä kuvakulmasta, missä se peli lähtee liikenteeseen. Eikä mulla ole. Mulla yksinkertaisesti ei ole aikaa ruveta etsimään niitä kuvakulmanappuloita. Muuta kuin tossa yhdessä kohdassa. Okei, sitten tää Bowserin tappaminen nopeasti, mahdollisimman nopeasti vain taaksepäin juoksu hännästä kiinni ja mä tapaan laskee 1 ja 2 ja heitto. Elikkä mulla on toi, että mä lasken sen, mä pyöräytän sitä, mä lasken 1, 2 ja heitto. Mutta sitten kun ollaan esimerkiksi viimeisessä Bowserissa, minä tarvitsee sitä heittovoimaa jo huomattavasti enemmän, niin mä pyöräytän vielä sen 1, 2 ja kolmannella lähtee. Okei, eli nyt meillä on ensimmäinen avain, eli nyt me päästään kellarissa sitten eteenpäin. Ja siellä meillä on Sifting Sandlandis, tämän ison linnun, Talons of the Big Bird on tähden nimi, niin ison linnun käpälissä roikkuu tähti.
jotta kuinka sen saa. Siihen on pari reittiä olemassa, mutta mä otan sen tuon Shy Guyn kautta. Ja tässä on tärkeää sitten muistaa, että Shy Guys, että sun pitää pysyä tolpan, tuutte näkee minkä tolpan, niin tolpan oikealla reunalla, jos meette keskeltä tai vasemmalta, niin Shy Guy on klitsannut ihan sun viereen kiinni ja se koko tähti menee vituiksi. Elikäs, lähdetäänpäs liikkeelle. Elikkä tästä vain yli, hyppy, sukellus, ylöspäin, pitkä hyppy, Shy Guyn päälle, A-pohjaan ja suoraan päin lintua. Noin se putoaa se tähti tonne, sitten tästä vain kylmä rauhallisesti alas ja hyppy ja tähti. Ei mene montaa sekuntia, mutta ei mene myöskään siinä toisen kautta, eli että hyppää ton mäen ylitte ja sitten hakee sen sieltä yhden tolopan päältä. Se on aika nopeasti kans. Ja sitten tää top of the pyramid. Eli tästä vain yksinkertaisesti hyppy, toinen hyppy, kolmas hyppy, syöksy, hyppyä. Tuossa mulla meinas epäonnistua, mutta luojan kiitos, mä sain pelastettua itteni. Eli toi menee ihan hypyillä. Et siinähän on se alkuperäinen reitti, on se, että se kierretään yksinkertaisesti tota ohutta reunamaa pitkin tota niin, tonne paikan päälle. Okei, sitten Little Lavalandista punaiset kolikot. Eli kuvakulma ihan eka, heti yksi kerta oikealle, pitkä hyppy. Sitten juostaan koko ajan, pitkä hyppy, syöksy. Ja syöksy ja syöksyjen kautta. Ja sitten tässä pikkusen antaa luistaa sen syöksyn, niin sitten kun sen painaa, niin se hyppää suoraan tähteen. Jos painaat heti juoksun, tai sen, kun oot saanut sen kolikon, jos painaa heti sen jälkeen vain P-nappulaa tai A-nappulaa, niin se hyppää pystyyn ennen tähtä, jolloin se joudut taas uudestaan hyppäämään tähteen. Okei, sitten Haysmaze Cave Rolling Rocks. Nopea tähti, kuvakulma eka yhden kerran oikealle, sitten pitkä hyppy suoraan seinään ja sitten siitä eteenpäin näin, muuten sä putoat tonne rotkoon. Ja sitten tästä näin pitkillä hypyillä toiselle puolelle. Ja nyt kun toi kivi on pudonnut, niin sen jälkeen kolmoishyppy, seinähyppy ja tähti. Joskus silloin tällöin toi kivi tulee väärällä puolella, joka on todella ärsyttävää. Siis se on todella ärsyttävää, että se tulee suoraan sua päin, eikä se voi mitään, mutta se on aivan, mä en oikein ymmärrä, mistä se on kiinni, että onko se jostain ajoituksesta kiinni sitten, vai tuurista. Mä en ole ikinä niinku törmännyt siihen, että millä sen ongelman saisi poistettua. No sitten seuraava tähti on tää sienitähti, tämähän nyt on periaatteessa vain, että mennään ja puhutaan ja otetaan tähti. No niin, sitten Haysmaze Caveista Emergency Exit tähti. Sama juttu oikealle, pitkä loikka ja pitkä loikka. Tässä on nyt sitten, mä epäonnistuin tässä mun muistaakseni, kyllä, mutta tuolla periaatteella, ja tää on välillä tosi vittumainen, koska toi klitsaa tosi vittumaisesti toi hämähäkki, mutta näin sen pääsee ja siitä sitten vain tuonne hyppy. Alunperinhän se on tarkoitettu, että tässä roikutaan tossa verkossa, mikä on tossa päällä ja kuljetaan sitä pitkin, mutta se pääsee noin nopeiten. Toinen vaihtoehto on sitten hypätä sinne jonkin rotkon ylitte ja sieltä sitten ihmeellisesti seinän kautta pompaten tuonne. Ja sitten tää Cave-tähti, eli Cave in the Monster tai Monster in the Caves, joku tämmönen, en muista, niin tässä meinas pikkusen mennä yli, mutta siitä vain ovesta sisälle tähän hissiin, heti pudotus alas ja P-nappulaa. Ja sitten jäädään tähän ja hinkataan seinää vasten sekä lykätään samalla aikaa oikealle päin, niin se klitsaantuu, kun se tulee toi hissi tuota alas, niin se klitsaantuu seinän läpi ja putoaa suoraan ton tähden päälle, jos pitää sitä oikealle päin. Jos et pidä sitä oikealle päin, niin se putoaa tuolle tasolle kyllä, mutta se ei putoa sinne päinkään. Elikkä sitten seuraava on tää pupu. Mitä nopeampaa sen saa kiinni, sitä enemmän aikaa säästää. Elikkä tähän pupuunhan on semmonen systeemi olemassa, että se pitää viedä tohon ovelle tää pupu, ja kun sen pupun varjo katoaa, niin silloin Z-nappulasta kyykkyy. Ja jos mä oikein muistan, niin mulle käytäs juurikin näin, eli mä en saa sitä pupua. Mulla se jäi jotenkin niin liian kauas, niin uudestaan sen joudun sen tekemään. Eli nyt varjo hävis sisälle, sitten pupu. Ja sitten taaksepäin hyppyjä ja näin on oven toisella puolella.
Tää oli kohta, mihin mä menetin tosi paljon aikaa, mua harmittaa se. Ja tässä samaten juttu, eli ihan vain kyykkyyn silloin, kun varjo häviää. Tohon oveen olisi tarvinnut 30 tähtä, joten sen takia me käytetään pupua tossa. Okei, sitten Dardar Docks ja Bowserin sukellusvene. Tää nyt on periaatteessa tämmönen perus iistähti. Tässä ei oikein hirveästi pysty mitään ihmeempää tekemään, paitsi jotta se, että kuinka se tähti sitten otetaan, niin alun perin hän tarkoitus on se, että painetaan nappulaa sieltä rannalta, jolloin tulee semmosia väliaikaisesti olevia laatikoita, minkä kautta laatikoiden kautta sitten kuljetaan tuonne sukellusveneen päälle. Mutta sen pystyy myös tekemään tätä peräsimen päältä, eli hyppäämällä siihen, sitten tää kiertohyppy, näin sukellus, hyppy ja pitkä hyppy ja tähti. On tosi nopea tehdä ja tosi yksinkertainen, ei vaadi edes kauheasti harjoittelua. No joo, sitten seuraavana on Bowser at the Fire Sea. Tämä on kans yksi aika hankala kenttä. Mutta tämän pääsee myöskin nopeasti. Tää ei oo mikään älyttömän vaikea. Siitä kolmiloikka, noin, siitä pitkä loikka, mut tuo epäonnistui multa. Yleensä mä osun tohon, jotta mä pystyn seinähypyn kautta osumaan suoraan tuohon toloppaan. Mut se ei sinänsä haittaa, koska mä en voi päästä tätä enää nopeampaa kuin tää, kun mä nyt tän meen. Koska täällä on tää siltasysteemi, mikä elää koko ajan. Niin joka tapauksessa mä olisin tässä pisteessä, jotta olisin mä mennyt sen ihan kuinka vain. Eli periaatteessa mä en säästä yhtään aikaa siinä. Tän kohan mä meen ihan pitkillä loikilla. Ja tos epäonnistun, oli tarkoitus ihan hypätä tuohon tasolle, joudun keräämään energiaa, jotta pystyn menemään tämän tällä lailla, koska tää on paljon nopeampi kuin lähtee seikkailemaan tonne palojen väliin. No niin, ja sitten on seuraavan Bowserin aika. Eli tää on pretty much sama juttu kuin se ensimmäisen kanssa, eli ykkönen, kakkonen lasku. Mutta tässä on tää, että pitää muistaa varoa tätä, eikä saa hypätä liian ennemmin, koska muuten sun äijä hyppää liian korkealle ja se kuolee siihen, jos sun energiaa ton verran. Eli 1, 2 ja pyöräytys ja päästö ja hei hei. Ja siitä sitten seuraava avain haltuun. Ja jälkeen me mennään sitten yläkertaan. Yläkerras meillä on 2 pientä ongelmaa, eli siellä on nämä portaat. Ensimmäisten portaiden päässä. Ja tästä muuten, niin, tähän palatakseni vielä, eli tässä kohtaa joudut menemään takas tonne itse kenttään, koska sä et pääse ovesta läpi, koska se ovi vaatii 30 tähtä, niin sä joudut pistämään exit course. No niin, eli nyt sitten tänne yläkertaan. Ja täällä on portaiden päässä oleva ovi vaatis 50 tähtä, mutta me saadaan klitsattua se takaperin pitkällä hypyllä. Niin, että äijä periaatteessa menee niin lujalla vauhdilla, että se menee sitä ovesta läpi. Eli kaikista paras siihen on, että se lähdetään toiselta portaalta tekemään, eli aata rämpyttämällä ihan järkyttävästi. Näin. Tää vaatii oikeesti harjoittelua, jotta se meni ihmeenkin hyvin nyt. Ja samaten on sitten täällä. Täällä on sitten, tänne ei tarvitse tähtiä muuta kuin 70, muuten nämä portaat on loputtomat. Eli mutta nekin loppuu ne portaat, kun ne vetää vain tarpeeksi lujaa ylös. Eli juuri samalla menetelmällä. Ja sitten viimeisen kenttään. Ja tää vain, mä meen tän yleensä vain niin nopeasti, kun mä pääsen. Mulla ei oo tähän sillä lailla mitään kikkoja eikä mitään ihmeellistä. Mä juoksen tän hypin pompin. Yritän pysyä jatkuvalla syötöllä, joko pitkäs hypys tai syöksys, koska se normaali kävely on vain niin hidasta. Takaperin volttia en yleensä tossa kohtaa tee, mutta nyt tein. Näistä pääsee tällä kolmiloikkasysteemillä kätevästi, mutta se ei toimi muuten kuin tässä kentässä, tai se ei kannata muuten kuin tässä kentässä. Ensimmäisessä Bowserissa on tismalleen sama juttu. Että siinä tulee kans toi silta, tai noi portaat napista, mutta siinä sä et saa tarpeeksi vauhtia tehdäksesi tuota. Ainakaan sillä reitillä kuin minä. Eli tästä on mahdollisuus tehdä kolmiloikalla ja syöksyllä tuo, sitten pikkusen tänne päin takaperivolttia toloppaan kiinni. Se todella harvoin ottaa suoraan tolopasta kiinni, siis se on aivan uskomattoman harvoin, koska niin käy. No joo, sitten tässä on semmonen, että tästä pitkällä loikalla
tuonne tasolle. Jos toi menee liian alas, toi mikä tää nyt on? Toi härveli, jos se menee liian alas, niin sitten siinä on semmonen systeemi, että siinä on näkymätön seinä, mihin sä osut väkisinkin. Joka on muuten oikeasti tosi ikävä juttu. Siinä kun sulla on hyvä aika, ja sitten sä pämähdät näkymättömään seinään. Koska tää pelihän on, tää on täynnä kaiken näköisiä sellaisia. Ja tässä nyt sitten mua ittiä harmittaa suunnattomasti, koska mä olisin päässyt tän alle 20 minuuttiin. Minuuttiin reippaastikin, mutta mä valitettavasti heitin vaan tän kaverin liian monta kertaa alas. Ja siinä oli ensimmäinen osuma. Sitten yleensä kannattaa jo ruveta niinku etsimään sitä seuraavaa, että mihinkä päin seuraavaksi heittää, niin tossa vaiheessa joku lähtee kävelemään Bowseria päin. Mutta nyt taas kävi näin, eli ei muuta kuin uudestansa hännästä kiinni, pyöräytys 1, 2 ja kolmannella lähtee ja varmasti osuu. Koska se on aika suurpiirteinen tuo osuma, jotta se ei ole niin millin tarkkaa. Ja sieltä viimeinen ja osuu. Ja sitten vaan se kertoo viimeiset sanansa, buhahahaa, sä voitit, kiitos, tässä on Grand Star, ota tää. Ja se on siinä, kun tuohon tähteen osuu, niin speedrunnaus loppuu siihen. Näin, eli 20 minuuttia, 4 sekuntia, 93 sadasosaa. Tää oli mun aika, mitä mä sain, ja tää on nyt tällä hetkellä mun personal besti tässä 16 tähden runnissa. Ja mun ultimate kuoli on kuitenkin päästä alle 20 minuuttiin, eli jos väkeä vain kiinnostaa, niin teen myös näitä jaksoja enemmän. Ja muutenkin ajattelin, että voisin tehdä semmonen Super Mario Let's Play, tai Super Mario Urakka -pelisarjan, eli kaikki konsoliversion Super Mariot voisin ihan tehdä tänne tupeen nähtäväksi, ja vähän siihen kommenttiraitaa sitten samalla, ja ynnä muuta tällaista. Mutta siinä oli hyvin pitkälti tämän viikon spesiaalijakso. Tenho kuittaa ja ensi viikolla nähdään sitten jossain pelijakson muodossa. Kiitoksia katsomisesta. Jätä supi, kommentti, peukut ja mitä ikinä. Mutta Tenho lähtee nyt tästä kaljalle ja hyvää yötä kaikille. Morjesta!
so much for playing my game.